So you have a small group of banks, private interest, that decide on something that is going to have a huge impact on the entire planet. Labour haven't found a sense of shame. That behaviour was reprehensible. It was wrong. I'm sorry. I'm disappointed. And I'm also angry. Jos selviää, että suomalaiset pankit ovat osallistuneet moiseen, niin silloinhan asia on katastrofaalinen. Brittiläisen pankkijätin Barclaysin yhdysvaltalainen pääjohtaja Bob Diamond joutui kesällä Britannian parlamentin kuulusteluun. When I got the results of this investigation, and it was because of the interviews, as I said, I didn't see a lot of the detail. I was aware there was an investigation, and I was broadly aware that things were coming out. When I read the emails from those traders, I got physically ill. Okay. David Ruffin. Aina sitten sanotaan, että en ole tehnyt mitään väärää ja puhdas kuin pulmoni, mutta kyllä tämä on tosi rankkaa kyllä. Pääjohtaja Diamond oli parlamentissa tentattavana sen jälkeen, kun yhdysvaltalaiset ja brittiläiset viranomaiset olivat julkistaneet Barclaysin toimista tekemänsä tutkinnan. Barclays tunnusti pyrkineensä manipuloimaan eli vääristelemään finanssimarkkinoille elintärkeitä rahamarkkinakorkoja vuosien ajan. Pankki lupasi maksaa 350 miljoonaa euroa sakkoja ja vahingonkorvauksia. Diamond yritti vierittää syyn manipuloinnista 14 johdannaiskauppiaalleen. I don't want to leave any impression about how sorry I am, how angry we are, how disappointed we are. What I'm saying in the context of Barclays, which is an amazing institution that I love, there are people doing things for their communities, for their customers and clients, 140,000 of them, and we're all impacted by these 14 traders. And it's not okay. It's not okay. No one is saying this was okay. No, it was wrong. Korkoskandaalin kaikkia ulottuvuuksia ei vielä tiedetä. Barclaysin ja viranomaisten tekemästä sopimuksesta kuitenkin selviää, miten pankki harjoitti manipulointia. Markkinakorot asetetaan pankeissa itsenäisissä korkoyksiköissä. Koronasettajat toimivat riippumattomasti pankin markkinakauppaa käyviin yksiköihin nähden. Tämän periaatteen on määrä turvata se, että asetetut korot ovat aitoja markkinakorkoja, ja että kaikki markkinatoimijat valtioista pankkeihin ja yksityisiin kansalaisiin voivat luottaa niihin. Barclays tunnusti, että tämä periaate oli heitetty roskiin. Pankki paljasti viranomaisille, että pankin johdannaiskauppiaat olivat satoja kertoja vaatineet pankin koronasettajia muuttamaan korkoarvioita omaksi edukseen. Johdannaiset ovat tuottoisia, mutta myös riskialttiita sijoituksia. Johdannaisten hinnoittelun pohjana käytetään usein juuri markkinakorkoja. Tällaisten johdannaisten arvo markkinoilla lasketaan yhteensä sadoiksi biljooniksi, eli sadoiksi tuhansiksi miljardeiksi euroiksi. Isossa johdannaissopimuksessa pienikin muutos korossa voi merkitä miljoona voittoja pankille ja mukavaa bonusta johdannaiskauppiaalle. Johdannaiskauppiaille korkojen vääristely oli tärkeää. Tämä käy ilmi esimerkiksi sähköpostiviestistä, jonka Barclaysin johdannaiskauppias lähetti pankin koronasettajalle. Meillä on noin 80 jaardin homma deskissä ja kaikki pudotukset korossa auttaisivat meitä kovasti. Eli 4,90 tai alempi olisi mahtavaa.
Viranomaiset löysivät Barclaysin sähköposteista myös johdannaiskauppiaiden kiitoksia koronasettajille. Kun jään eläkkeelle ja kirjoitan kirjan tästä touhusta, sinun nimesi kirjoitetaan siihen kultakirjaimin. Minun mielestäni tästä ei pidä kertoa missään kirjassa. Toisessa viestissä johdannaiskauppias lupasi samppan ja palkkion korkomanipuloinnista. Kaveri, jään tästä pystyyn. Jos piipahdat täällä jonain päivänä töiden jälkeen, avaan Bollinger-pullon. Hiljattain perustetun Finance Watch-järjestön tarkoituksena on toimia Brysselissä pankkien vahvan edunvalvonnan vastapainona ja tuoda kuluttajien ääntä rahoitusalaa koskevaan keskusteluun ja päätöksentekoon. Very much convinced that freedom of enterprise is good, but this is not freedom. This is taking society as a hostage. If you cheat by 0.01%, which is the smallest cheat you could do, the impact is 50 billion per annum. So just for the small possible change, if you cheat for 0.1%, 10 basis points in the jargon, then it's 500 billion a year. We have seen scandalous behavior by banks in this case. They have manipulated market rates, interbank rates, and these interbank rates are not just important for banks amongst themselves, they affect the mortgages that consumers pay, credit card payment fees, so this is a fundamental issue in terms of the integrity of a financial market. Finanssikaauksen aikaan vuonna 2008 Barclaysin johto hermostui, kun pankin ilmoittamat markkinakorot olivat muita pankkeja korkeammalla. Markkinoilla tämä tulkittiin niin, että koska Barclays joutui maksamaan markkinarahasta enemmän, se oli siis huonommassa kunnossa kuin muut pankit. Lokakuun alussa 2008 käydyssä puhelinkeskustelussa Barclaysin koronasettaja kertoi pomonsa pyytäneen häntä manipuloimaan korkoja alemmas. Pommo pyysi minua alentamaan sitä eilisestä, jotta lähettäisimme viestin, että me emme ole kusessa. Barclaysin mukaan suuri osa pankeista antoi finanssikriisin aikaan järjestelmällisesti valheellisia korkoarvioita salatakseen oman huonon taloudellisen tilanteensa. Entinen pääjohtaja Bob Diamond väitti, että muut antoivat vääristellympiä arvioita kuin Barclays. So there were clearly a number of banks that posting levels significantly below ours didn't seem to us to be right. And so if this is going to lead to an impact on our ability to raise equity in the markets, this is at the very core of banking. This is at the very core of funding. Okay. Other notes. This was a huge issue. Korkomanipulaation laajuutta kuvaa Barclaysin johdannaiskauppiaiden kehittämä kuvio, johon koottiin mukaan useita muitakin pankkeja. Ideana oli manipuloida yhdessä sovitulla tavalla markkinakorkoja 4 kuukauden ajan. Viranomaisten esiin kaivamassa viestissä Barclaysin johdannaiskauppias kehui 20. maaliskuuta vuonna 2007 saaneensa 5 muuta pankkia mukaan hankkeeseen. Korkomanipulaatiosta on puhuttu etenkin LIBOR-koron yhteydessä. LIBOR on Lontoossa noteerattava markkinakorko, joka kertoo, mihin hintaan pankit odottavat saavansa lainaa markkinoilta. Barclaysin ja Yhdysvaltain oikeusministeriön sopimuksen liitteestä selviää kuitenkin, että manipulaatio koski myös Euriboria. Viranomaiset ovat saaneet haltuunsa viestejä, joissa koronasettajat lupaavat toteuttaa johdannaiskauppiaiden Euriboria koskevia vaatimuksia. Moi! Tarvitsemme alhaisen 1 kuukauden Euribor-noteerauksen tulevina päivinä, jos pystyt. Moi! Pidämme 1 kuukauden alhaalla muutaman päivän. Finanssialan keskusliitto edustaa suomalaisia pankkeja. Millaisia ajatuksia nyt paljastuneet korkojen manipulointiyritykset herättävät teissä? No ensinnäkin on selvää, että kaikenlainen manipulointi on ehdottomasti tuomittavaa. Ja on hyvä, että viranomaiset ovat puuttuneet niihin asioihin, jotka ovat tulleet esille. Toistaiseksi on kyse ollut siitä, että
nimenomaan Lontoossa noteeratut LIBOR-korot ovat olleet keskustelun kohteena ja Euriborin osalta komissio on vasta selvittämässä, onko tapahtunut jotain väärinkäytöksiä. Oletteko te perehtyneet Barclays-pankin ja viranomaisten tekemiin sopimuksiin? En ole perehtynyt näihin sopimuksiin, ainoastaan sen, mitä mediasta olen niistä lukenut. Niiden sopimusten mukaan Barclays yritti manipuloida yhtä lailla Euribor-korkoa kuin LIBOR-korkoa. Voisi todeta, että lähtökohtaisesti LIBOR-korkojen ja Euribor-korkojen manipuloinnissa on eroa, jos sitä yrittää tehdä. Eli Euribor-korot, niiden manipulointi on tehty paljon vaikeammaksi kuin LIBOR-korkojen. Eli mukana on paljon suurempi joukko pankkeja. Nämä pankit ovat luonteeltaan hyvin erilaisia. Ja lisäksi Euribor-korkojen noteerauskäytäntöä sitä valvotaan. Ja siihen on olemassa omat menettelytapasäännöt. Investointipankkiirina Lontoossa ja Pariisissa aiemmin toimineelle Philip Onaalle korkomanipulointi ei tullut yllätyksenä. When did you first hear of the possible manipulation of the Euribor rates? Euribor and LIBOR, I assume. That's been around for quite some time. We're talking years since it started, and there's been discussions and people in the market knew about it or knew of it, you know, were aware that there was something going on. And then obviously everything became obvious when Barclays was fined for that behavior. But it was like an open secret in the banking industry? It was an open secret in the banking industry for a number of years, yes. What we found is that basically you have a system for fixing interest rates, floating interest rate, Euribor, LIBOR, okay, which has a huge impact on the public interest. Why? Because those interest rates impact hundreds of billions of dollars, hundreds of thousands of billions of dollars. What am I talking about? Hundreds of thousands of billions of dollars. That is many times the world GDP. So the impact on the world economy is tremendous. It is huge. That's the end result. But it all starts with something that is in the hand of a very small group of private interests. So you have a small group of banks, private interest, that decide on something that is going to have a huge impact on the entire planet. Okay. And that, to us, is just a recipe for disaster. Millaisia ajatuksia nyt paljastunut korkojen manipulointi teissä herättää? Se on järkyttävää. Voisi sanoa rikollista toimintaa yksittäisen kansalaisen näkökulmasta. Ajatus on niin, että tämmöiset viitekorot, niin viime kädessä niiden taso määräytyy markkinoilla. Ja nyt sitten markkinataloudessa ajatellaan niin, että niitä ei olisi hyvä manipuloida, vaan antaa niiden todellakin määräytyä kysynnän ja tarjonnan mukaan. Et siinä mielessä tämä sotii markkinatalouden perussääntöjä vastaan. Tähän tuommoinen nyt on aika niin kuin hälyttävää vilunkipeliä tietenkin. Kuulostaa aika paskalta, suoraan sanottuna. Anteeksi. No kyllä se aika pahalta kuulostaa. Euribor on Suomen talouden tärkein luku. Lähes 80% suomalaisten kaikista asuntolainoista on sidottu markkinatilanteen mukaan muuttuvaan Euriboriin. Yleisimmin lainojen viitekorkona käytetään 12 kuukauden Euriboria. Onko teillä asuntolaina? On. Mihin korkoon se on sidottu? Sen 12 kuukauden Euriboriin. Euriboriin, mutta siis joo. Miksi juuri Euriboriin? En osaa sanoa. Oliko se pankin suositus? Oli. Melko tasan vuosi sitten Suomen Pankin peruskorkoa päätettiin alentaa 8,5%. 1980-luvun puoliväliin asti asuntolainojen korot sidottiin viranomaisten päättämään peruskorkoon. Sitten korkoja alettiin sitoa ensin Heliboriin ja euron käyttöönoton myötä Euriboriin. Tiedättekö te, miten Euribor määräytyy? En tiedä. Tiedättekö te sen, miten se määräytyy?
yleisen korkotason mukaan. Euriboria pidetään markkinakorkona, mutta oikeasti kyse ei ole puhtaasta markkinoilla määräytyvästä korosta. Pikemminkin Euribor on arvauskorko. Tavalliset kansalaiset törmäävät Euriboriin yleensä silloin, kun he hakevat pankista asuntolainaa tai kulutusluottoa. Pankkineuvoja voi tarjota lainan koron sitomista esimerkiksi 3 tai 12 kuukauden Euriboriin. Mistä pankkineuvoja oikein saa tuon Euriborin? Euribor on korko, joka määräytyy joka päivä uudelleen. Itse asiassa kyse on useasta eri korosta, aina yhden viikon Euriborista 12 kuukauden Euriboriin saakka. Euriborit määräytyvät erikoisen tapahtumaketjun seurauksena. Euriborien asettamiseen osallistuu 44 Euroopassa toimivaa pankkia. Mukana ovat muiden muassa Nordea ja OP Pohjola sekä Sampo Pankin omistava tanskalainen Danske Bank. Pankit arvioivat joka päivä kello 12 mennessä Suomen aikaa, millä korolla ne ovat valmiita antamaan toisilleen lainaa eripituisiksi jaksoiksi. Euribor onkin lyhenne sanoista Euro Interbank Offered Rate. Pankit lähettävät korkoarvioinsa eli arvauksensa uutistoimisto Thomson Reutersille, jolle ne ovat ulkoistaneet markkinakoron laskemisen. Reuters poistaa arvioista korkeimmat ja alimmat 15% ja laskee keskiarvon jäljelle jääneistä arvioista. Tämä keskiarvo on päivän Euribor. Tärkein eripituisista Euriboreista on keskiarvo niistä arvioista, joilla pankit aikovat lainata toisille pankeille euroja 3 kuukaudeksi. Lainoja myöntävät pankit saavat joka päivä uudet Euriborien keskiarvot Thomson Reutersilta. Oletteko te tietoisia siitä, mitä Euribor tarkoittaa? En oikeastaan. En todellakaan ole. Euriboria hallinnoi Brysselissä Euroopan pankkiyhdistyksen EBF:n alainen Euribor-toimisto. When Euribor was created, so back in 1999, the goal of the Euribor creation was mainly first to accompany the creation of the Eurozone first, and second, it was something mainly oriented on the banks. Therefore, answering your question, the reason why Euribor is based on estimation is because we are not in crisis time, so estimations were very close to the market. Before this scandal, did you ever think that some people at some banks could behave in this manner? No, really not. And I have to say we've been naive on this point, really. Our main point was, as far as the fixing was absolutely accurate, then we did not really think about that kind of possibility. So I have to say, really, we were naive at this point of the game. MOT tutki suomalaisten asuntolainapankkien verkkosivuja ja pyysi lisäksi pankeilta tietoa Euriboreista kertomatta, että kysyjä on toimittaja. Suuri osa pankeista luonnehti Euriboria ympäripyöreästi rahamarkkinoiden viitekoroksi ja jätti tarkemman määrittelyn sikseen. Osuuspankin ja Aktian asiakasneuvojat kertoivat kaivaneensa netistä tietoa Euriborin alkuperästä. Molemmat lähettivät kysyjälle verkon avoimesta Wikipedia-palvelusta löytämänsä Euriborin määritelmän. Kaksi muuta pankkia meni täysin hakoteille. Luotosta perittävä vuotuinen korko on Euroopan keskuspankin julkaisema 3 kuukauden Euribor-korko. Viitekorot eli 3 kuukauden, 6 kuukauden ja 12 kuukauden Euribor-korot määräytyvät kerran päivässä. Euroopan keskuspankki päättää näistä koroista. Se on kyllä hämmästyttävää, että voi olla niin kuin alan ammattilaisilla niin väärä käsitys. Se on minusta aika huolestuttavaa.
Pankkien lupaus on ollut, että Euribor määräytyy markkinahintojen mukaan. Nyt on käynyt ilmi, että pankit ovat peukaloineet, eli vääristelleet Euribor-korkoa. Miltä tämä kuulostaa? No se kuulostaa jotenkin yllättävän tutulta silleen. Niin pankkien toiminta on muutenkin vähän jotenkin ollut epäilyttävää. Kuulostaahan se vähän semmoiselta kuluttajavedätykseltä. Jos ne itse saa jollain tavalla määrättyä, mitä se korko on. Jos selviää, että suomalaiset pankit ovat osallistuneet moiseen, niin silloinhan asia on katastrofaalinen, mutta mitä tulee luottamukseen. Mutta toistaiseksihan ei mistään semmoista ole vielä mitään osoituksia. Toistaiseksi te luotatte vielä suomalaispankkeihin? No luotamme niin paljon kuin niihin nyt sieltä luottaa. Mitä tavallinen pankkiasiakas tässä tilanteessa voi tehdä? No hän voi yhtäältä olla yhteydessä omaan pankkiinsa sikäli kun se pankki on vastaanottavainen hänen yhteydenottoihinsa ja näinhän ei asia aina ole. Ja sitten taas hän voi ottaa yhteyttä Suomen asunto-osakkeen omistajien ja meidän kautta koittaa toimia, mutta meidän resurssimme ovat vain hyvin rajalliset siinä suhteessa. Are there any Nordic banks being investigated? Not in my knowledge. I believe Nordic banks have behaved very, very seriously in all those years. I don't want to make any distinguo between the banks in Europe, but I would say that Nordic banks are quite well known for their a very good deontology. Voimmeko luottaa siihen, että suomalaisten pankkien osalta tilanne on ollut kunnossa? Jos katsotaan suomalaisten pankkien antamia Euribor-noterauksia, ne ovat muuten julkista informaatiota, kaikki löytyvät Euribor EBF:n verkkosivuilta, niin suomalaisten pankkien antamat noteraukset ovat olleet kaikkien vakaimpien noterausten joukossa. Ja niiden keskimääräinen poikkeama toteutuneista Euribor-koroista on ollut hyvin pieni. Kuvastaa osaltaan sitä, että suomalaisessa pankilla on erittäin hyvä tuntuma siihen, mitä markkinoilla tapahtuu, mikä on vallitseva korkotaso, ja sen mukaan he pystyvät antamaan myös erittäin tarkat noteraukset. Voimmeko luottaa siihen, että suomalaispankit toimivat oikein myös finanssikriisin pahimpina viikkoina vuonna 2008? Kuten mainitsin, niin näitä Euribor-korkojen noteraamista ohjaa menettelytapasäännöstö ja niiden noudattamista valvotaan erikseen Euribor EBF:n toimesta. Ja he puuttuvat mahdollisiin väärinkäytöksiin, mikäli niitä havaitsevat. Voiko pankkeihin vielä luottaa, jos käy ilmi, että tämä Euriborin manipulointi on ollut laajamittaista? No, ei varmaan, jos tällaista huijasta tapahtuu. Eihän se ole hyvä homma. Mitä muutakaan voi tehdä? En osaa sanoa. No, ei varmaankaan. Aika semmoinen niin kuin johdatteleva kysymys ehkä, että voiko luottaa. No, ei varmaankaan niin. Mitä tavallinen pankkiasiakas voi Suomessa tehdä, jos käy ilmi, että pankit ovat syyllistyneet Euriborin peukaloimiseen? No, ensin täytyy luonnollisesti osoittaa, että onko tällaista tapahtunut, onko yritetty peukaloida, sen jälkeen selvittää, mikä se vaikutus on ollut. Ja varmaan viranomaiset tämän jälkeen tarvittaessa ryhtyvät toimenpiteisiin. Would you have any advice for ordinary Europeans who have Euribor-related mortgages and who are now angry? What should they do? Unfortunately, that's a good question. I don't think they can do anything. Well, it depends whom they're angry at. I don't know what at those banks who have been manipulating the rates. I think we are between a rock and a hard place. A lot of taxpayers' money, for instance, has gone into banks in terms of bank restructuring in Europe. And the reason why we do that, of course, is it's not because we love banks, it's because the banks are an essential pillar of the economy. And letting banks collapse would actually create havoc and chaos. And there is an issue there. Many angry Europeans have deposits and they want them to be properly protected, obviously. So it is a difficult situation for public authorities.
Poikkeuksellisen pitkä lista tahoja kieltäytyi haastattelusta tätä ohjelmaa varten. Mielenkiintoista ja aika huolestuttavaa, että tässä on aika paljon niitä toimijoita, joita tämä ennen kaikkea koskee. Et kun täällä näyttää olevan finanssivalvontaviranomaisia ja pankkeja ja suurten pankkien edustajia, jotka on kieltäytynyt, niin ainakin se siitä jää helposti tavalliselle kansalaiselle sellainen vaikutelma, että tässä on jotain hämärää. Viranomaiset ympäri maailman ovat alkaneet tutkia korkomanipulaatiota. Etenkin Yhdysvalloissa sijoittajat ja muiden muassa kunnat ovat jo ryhtyneet virittelemään korvausoikeudenkäyntejä pankkeja vastaan. Kansainvälisten arvioiden mukaan pankkeja odottavat jopa kymmenien miljardien eurojen korvausvaatimukset. Suomessa finanssivalvonta kieltäytyy kertomasta, tutkiiko se asiaa vai ei. Suomessa myöskään tiedotusvälineet eivät juuri ole olleet kiinnostuneita skandaalista. No niin, toi onkin mielenkiintoinen kysymys, että sitä jää helposti pohtimaan, että onko tämä sellaista uudenlaista itsesensuuria. Että tällaisilla puheillahan on nyt sitten sanottu, että markkinavoimia ei saisi järkyttää. Ja se on tietysti, se on kyllä mun mielestä hyvin huolestuttavaa demokratian kannalta, että jos meillä on nyt sitten joku semmoinen voima, joka on ylitse kaiken ja se estää vapaan kansalaismielipiteen muodostuksen ja puhumisen, niin kyllä se on mun mielestä demokratian kannalta hyvin huolestuttavaa. If the whole system is in the hand of a happy few that can do what they want and get away with it, we all have a problem. We're all lucky enough to live in democratic states, but you know, if that happens, that is a very serious threat to our societies. Tällainen niin kuin tavan kuluttaja, joka taulaa täällä ympärinsä, niin oikeastaan on hyvin vähän mahdollisuuksia vaikuttaa mihinkään, joko tavallaan niin kuin menee systeemin mukana ja nielee asioita enemmän tai vähemmän. Tai sitten lähtee just tämmöiselle niin kuin utopistiselle tielle, että hyppää tavallaan ulos siitä systeemistä, mikä on rakennettu.